XAMK. Kampuksena koko maailma. Elikäs, hei, tervetuloa XAMKin somehaastatteluun. Ja hei, kertokaa teidän nimi ja sit mihin kategoriaan te olette päässyt ehdolle. Mä olen Blind Channel vuoden rock-albumin ehdokas. Joo. Hei, minkälaisena kuvailisitte itseänne opiskelijana? Laiska. Saamaton. Kummakki niistä. Erityinen. Yhdyn näihin kaikkiin. Jos ette olisi bändi, niin mitä työtä haluaisitte tehdä? Varmaan yrittäisin tuottaa musaa, mitä mä teen muutenkin. Jotain, joku haudankaivaja tai joku sellainen, missä ei tarvitse olla ihmisten kanssa tekemistä. joku sellainen. Varmaan jotain tutkimus-SK, josta ei lopu koskaan mikään tieto. Nippelitietoja paljon, jotain semmoista. Ei, kyllä mä varmaan olisin joku tosi hämmentävä mediapersona, enkä... Olisin ensihoitaja. No niin. Hei, mikä oli teidän lempiaine koulussa ja mikä oli teidän inhokki? Siis ehdottomasti inhokki oli matematiikka. Ja lempiaine varmaan musa, tietenkin. Joo, musa oli hauskaa ja en mäkään matematiikasta kyllä tykännyt. Ruotsi oli kans rasittava, mä en digannut yhtä. Musa ja ruotsi. Varmaan just musa ja matikka. Musa ja liikunta. No niin. Mut hei, kiitos haastattelusta ja hei, onneksi OK, että olet päässyt ehdokkaaksi ja haluatteko te vielä sanoa jouluterveiset meidän opiskelijoille, jotka vielä painaa duunia ennen joulomaa? Feel you, olen itsekin ammattikorkeakoulun opiskelija, yrittäjä ainakin sellainen ja ei mitään, koettakaa jaksaa, mäkin koetan. Tsemppiä. Kiitos.